tänään Kouvolaan Matoklubille tai Kuusankoskelle menossa keikalle. Mutta se tyssäs heti tässä näin. Tänne ystävälleni Sepin luokse Kouvolaan keikalla yöpymään, niin taas on tarjolla viimeisen päällä. Joo. Mä Unskii. Mikä tää sillan nimi olikaan? Utin Kipparilan Golden Gate. Penkki suhisee. Painaa, niin tää penkki alkaa suhisee. Ai ja vaan, onks siellä vaan ilmaa? Mä oon piereskellyt sinne niin paljon sassissa. Niin. Mä en oo Kristian nähnyt sun ikinä sinisiä. Onks uudet farkut? No hyvä. No siisti. Hyvä Vesku, onks hyvä meininki? On. Oh, erittäin hyvä. No niin. Ei me sulle nähdä. Mutta keikan jälkeen viimeistään. Sitten on taas nyt esiin. Sillä lähtee. Hyvä keikka oli. Mä etsin, tiedätkö, semmoista peruukkiä. Se keikkaa! Täydellistä. Maakuntamatkailu. Joo. Mennään. Mikäs tää paikalle? Vanha Viila. Mikä kaupungin osa? Myllykoski. Myllykoski vanha Viila. Onko Liverpool pelannut täällä? On. Tietenkin. Ai mitä nyt tietenkin? Totta kai. Tää on niin kuuluisa jalkapallopaikka. Tämä Myllykoski. Saapiniemen jalkapallopaikka. Moikka! Moi moi! Oikein tosta niinku lähetään. No niin. Se D-vitamiinia vai multitapsi vai? Inkivääritabletti. Okei. Okay. Tänään on sitten Dingo Viking Grace. Mä oon täällä nyt hienoa, kun on kesä. Tähän käsin eka mehuja. Maistuu hyvää. Piip, piip, piip. Mihin hyttiin sä volttaat? Se on vähän hankalaa tällä hetkellä jossain. Onko siellä muuten paljon jengiä? Ei mä tiedä. Tervetuloa! That's right. I work with the group called the Black Men Work for Hell Group. Good morning, boys. Good morning.